Tervetuloa tutustumaan uuteen Carrado CV602 Pro matkailuautoon. Retkeilyautokategoriaan lukeutuvassa CV602 Prossa yhdistyy kompakti koko, laadukkaat varusteet ja tilavat sisätilat. Tämä malli on täydellinen kumppani niin arjen ajoihin kuin pidempiin seikkailuihin. Alle 6 metriä pitkä CV602 Pro on ketterä ja helppo ajaa myös kaupungissa. Tämä yksilö on itse asiassa saatavilla myös automaattivaihteella, joten sitä on mukava ja vaivaton ajaa vaikka ihan arkikäytössäkin. Etutilassa on viihtyisä oleskelualue kääntyvinen etuistuiminen. Keittiö on varusteltu 2 kaasuliedellä, suurella kompressorijääkaapilla ja runsaalla säilytystilalla. Materiaalit ja viimeistely ovat laadukkaat, kuten Carradolta voi odottaa. Takaosassa on pitkittäin sijoitetut erillisvuoteet, joissa lepää mukavasti. Sijoittelu on fiksu ja tilassa voikin liikkua helposti ilman, että tarvitsee kiivetä toisen yli. Lisäksi tässä autossa on lisävarusteena saatavilla nostokatto, joka tarjoaa lisää nukkumatilaa 2. Vuoteiden alta löytyy myös reilusti säilytystilaa harrastusvälineille ja matkatavaroille. Carradossa on kätevä infokeskus tässä ylhäällä sekä Truman käyttöpaneeli. Ja tässä yksilössä on Truma 6e lämmitin, joka toimii myös sähköllä. Lisäksi tässä autossa on eristetty harmaavesisäily. CV602 Pro on kompakti, mutta toimiva kylpyhuone sisältää WC:n, pesualtaan ja suihkun, eli kaiken tarpeellisen pidemmillekin reissuille. Carrado CV602 Pro on täydellinen retkeilyauto sinulle, joka arvostat helppoutta, ajomukavuutta ja tilaratkaisujen toimivuutta. Kompakti koko, automaattivaihteet, pitkittäiset vuoteet ja nostokatto tekevät tästä autosta ainutlaatuisen valinnan. Tämä auto on nyt saatavilla Karavan Lappeenrannasta. Tervetuloa tutustumaan.